No niin, ja sitten tämä näin. Tästä näin, onko tää nyt päällä? Onko? Tää on päällä! Moi, mun nimi on Iida ja mä olin osallistumassa siihen stageen. Mä varmaan osallistun yksin siihen, voikohan siihen osallistua? Iida! Moi! Mitä sä täällä yksikses höpöttelet? Siis mä oon osallistumassa stageen. Oikeesti? Joo! Siis se varmasti se hauskaa muuten. Joo, hei, haluaisitteko tekin osallistua? Joo! Joo! idea. Hei, lähtääks vaikka musaluokkaan? Siellä vois olla. Joo! Mekä vaan! Katsotaan kunnon semmonen upea trio. Joo! Trio, vähän ois makeeta. Oikeesti, stage voi elämä. Mä haluan. Tiedättekö mikä stage on? Siis se on paras koulumusikaali. Me ollaan Niin. osallistumassa siihen. Joo! Ette te nyt kolmistaan sitä voi tehdä. No me tullaan ainakin mukaan. Joo, tulkaa vaan. Hei, Vähän okei. hyvä idea. Mennään harjoittelemaan musaluokkaa. Joo. Okei, no. Nyt me ollaan tässä näin, joo. Eli tonne musaluokkaan. Hei. Moi, miten? Moi, niin me ollaan lähes tonne Stageen musikaaliin. Oikeesti? Joo. Joo, kyllä mennään. Sitten mennään. Nyt tulla hauskaa. Joo. Tosi kivaa. Joo. Mä oon ihan innoissani nyt. Okei. Käyhän se. Niin, mitä? Mikä se niinku on? Siis se on semmonen musikaali. Koulumusikaali. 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 Ja me tehdään siitä vielä parempi. Niin. Me tehdään me kaikista paras. No niin, Okei, lähdetään vaan. Tästä tulee paras ikinä. Hei muuten! Yksi juttu! Kun mähän on tekemässä video niille, niin meidän kai pitää esittäytyä. Niin me esittäydään niinku tuolla. Saaren peruskoulusta. Me esittäydään tuolla. Niin. Mikä? Kertokaa! Mä oon Janita. Mä oon Amanda. Mä oon Ina-Lena. Mä oon Emilia. Ella. Sissi. Sanna. Henna. Ja siis mä olen Iida. Niin. Vasaren peruskoulu. Joo. Siis yläaste. Niin. Tosi kovasti osallistuu stageen. Niin halutaan. Tästä tulee siistii. Nyt mennään harjoittelemaan. Ja loppuporukka on täällä sisällä. Meillä on vielä siitä. Mitä? Tuolta kuuluu ääniä. Eikä oo mä taas jäänyt yksin. Voi ei, no jo aloittanut ilman mua. Voi ei. Taikuutta.